Sininen korkko. Sininen korkko. Kylmä leipää! Hei, katos! Mä löysin villake. Hienoo. Mä oon yrittänyt... Se on vielä desert-villakeet. Sieltä löytyy timantteja. Vielä paremmin. Mm. Oho, mun rautamiekka hajos, mulla ei oo enää miekkaa. Mä en kyllä näe täältä temppeliä. On... Täh! Murmur. Zombi, kuole nyt! Kuolet. Ja kriip... ja kaks kriipperiä ärsyttää. Porkkanoita, Pulikkana. Pulkkana. On täällä porkkanoi. Pulkkana. Minulla on nyt 6 porkkanaa. Nyt mulla on 4 porkkanaa. Oi hemmetti! Mä oon aavikolla yöllä. Siitä tulee death. Death. Help me! Kirvi! Damn you, Gravel! Oi voi, taas mä sain Oi voi! Mun puumiekka hajos! Miks sulla olet puumiekka? Ja tossa on skelee! Mene sitä turpaa! Paljon ikäsi! Joku ei pääse edes lähelle! Miks sulla oli puumiekka? No mene karkkiin. Miks kun mun rautamiekka hajos? Miks sulla oli puumiekka? No, hyvä! No mullakin oli puumiekka aluksi. On mulla taas miekka. Kuole nyt. Ei kai mitään. Au. Hei, ei skeletonit, menkää pois. Miks tossa menkää mitään? Pois! Zompilla on lapio! Mikä mä tiedän, mulla on enemmänkin näin äsken zombi. Mä en tiedä, mä olen joskus nähnyt lapio zombi. Kaivaaksi? Ei. Mä näin melkein joka päivä lappia. Oh, kato sitä kukkasella. Oikeesti. Niinku kartalla, luonnossa. Kukalla. Lapio. Ihan luonnossa joo. En edes pelaa. Ne vaan tulee kadulla vastaan, moikka. Niin moikka. Moi, kyllä toi yksi sitä on pakko tappaa. En mä haluu sun lapioa. Ai, mä tipuin. Jee. Mä löysin kanoja. Kanaa! Kana on hyvä. Joo. Syökää kanaa! Ja chicken on kanaa, ja se on muuten hyvä. Tästä täytyy ottaa screenshot. Tuossa on ottaa aika monta huolta. En syö. Nom. What? Talu is delicious. Finally I found something. Endermaneja. Jee. Onks nää aika harvinaisia tässä on nyt? Noin. No en mä ainakaan nähnyt kuin yhden tästä koko. No eiks me kyllä silloin ekal kerralla nähty niitä parikin? Joo, niitä pitkiä kereitä. Yksi. Miksi joo, hyvin sanottu jälkeen. Totta kai, herra. Nälkä ei mennyt alaspäin äsken, mutta nyt se lähti menemään, hitto. Kun mä asuin hämähäkkiin. 22 porkkanaa. Mikä mua ampui? Mikä minut tappoi? Mä näen Endermania taas. Ekso. Sun pitää tehdä farmi. Mistä? No, farmi. Tiedätkö se mikä farmi on? Kyllä. Mut mistä tavarasta on? Niin. Kaikista. Sokeriruoko, vilja, porkkana, peruna. Okei! Okay. Jos vaan annatte niitä muuta. Meloni. Pumpkin. Jee. Arvatkaa kuinka pian minä kuolen. Minulla on 2 Endermania minun perässäni. Mene jonkin kaatet palikan alle. Mitä ne sun perässäsi tekee? Meni tutkimaan mun butthurt. Kakka! Ei kun 2 hämpyy ja 1 kriippuu. Yksi kriippuu. Mulla on soihtuu!
Soihtuu. Ei ku kukkane. Sulla on kukkane. Sä oot kukkane. Yes. Ono! Oh, nyt on 3 hämähäkkiä. Sä oot hämähäkki. Tuo on tossa on ilmasleijuvia lumipäällystöjä. Pitäis tehdä semmonen hieno... No noi tappaa mut saa... Lista tohon reunan, mikä kerää, et mitä kaikkea. Tappaa mut! Explore. Tyhmä lapio zombi, Fight me! Fight. No ihan kakka Enderman, kun ei tullu edes tappelemaan. Et kattonut sitä tarpeeksi. En mä. Mä kävin lyömä sitä kepillä perseelle. Just. Miks mä sammasin tonne? 7 kaveria sen kanssa. Mun täytyy nyt päästä kotiin. Eiks sä spavnautunut kotiin? No en! Kun mulle tuli, että kotisänkkösi puuttuu tai sen edessä on este. Johtuu varmaan siitä, kun ne sänkyt on siirretty. Vai mitä? Olisit mennyt yöllä siihen. Onko te sängyt siirretty? Aa, niin se vielä. Niin. No. Kato, kun silloin viimeksi, kun Explo on ollut, niin ne oli siellä katolla. Aa. Niin. Ja ne on ihan varmaan siirretty. On. Niin ne on siellä ihme talossa nykyisin. Niin. Niin sun täytyy mennä sinuun. Täytyykö mun sitten olla kotona yöhön aakka? Oi ei. Tai nyt on 20 leveliä. Jee. Tai sit sä vaan kuolet illalla. Niin. Mut mistä on. Esimerkiksi mulla ei oo mitään hajuit, mikä päivä niinku aika on, kun mä oon täällä luolas. No mut jos seikkailet täällä maan pinnalla. Seikkaileminen on hauskaa. Tötrö! Mitä? Tötrö! Mitä? Tötrö! Mitä? Tötrö on meidän tehtävä. Niin tötrö! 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 Tötterö! Pam! Okei, toi alkoi ärsyttää. Tötterö! Toi alkoi ärsyttää vielä heti niinku... No! Mieluummin sitten. Tötterö! Tötterö! Okei. Tötterö! Nyt toivotaan, että jos aavikkotemppeli, saatais vähän TNT. Oho, meidän talon viereisessä lammikossa viskentelee skeleton! Taas! Tökiks netti, kun mulle tulee tehdä semmoset robottiäänet? No ehkä I am robot, tippu. Mä löysin tämmösen lähteen. Tämmösen aavikolla olevan tämmösiä tyhmiä lähtejä. Kuule, mä löysin luolan, mistä luultavasti ootte käyny. No jos siellä on tortsei, niin jes. Tortsia löytyy. Et se, miks mun netti lagii? Diamonds! Mä etsin timanteja. Minulla on 5 palkin yhteys. Tupuvuorolla on 5 palkin yhteys. Tupubombilla on 5 palkin yhteys. Aulusilla on 5 palkin yhteys. Jeh! Sitä mun mielestä. Kaikki 5. Niin munkin mielestä. Millä mä pääsen pois tästä kaivoksesta aitosta? Aitosta. Ai. Oho, mä putosin veteen. Se onkin vähän. Minä en edelleenkään ole mitään. Mitä sinä sanot? Ajaa. Sä et oo siis mitään. Sä et oo mitään. No niin, hauskaa. Mulla on yksi... kärpässieni. Sä oot kärpässieni. Minä en kasva metsässä. Kasvat. Enkä muuta luolassakaan. Kasvat. Sä kasvat sieni. Saarella. Sä vaan kasvatat sieniä. Saarella. Jalkasieniä. Mitä vittu? Vittu. Ja helvettiin niinku. Au. Minä tipuin. Äiti. Ai. Mihin mä pistän mun 13 ruutia? Sä oot ruuti. Sä oot ruuti. No laitan ne sinne arkkuun, missä on ruutana. Arkkuun, missä on... Ja muutenkin ruutia. Ruutana. On, ahaa.
Miksei me te voidaan tehdä TNT:tä? Ruutana. Terveisin Exploder. Kyllä. TNT on turhaa kakkaa. Saanko me tehdä noissa 15 ruudista 3 TNT:tä? Yhden. Tehdään mieluummin vaikka pipareita. Okei. Okay. Tai karttoja ja tungetaan ne meidän naamaa. Onko selvä, mä teen yhden TNT:n. Ja sillä sä teet mitä? What? Tein mä tää. Fuck. Noin oli saa. Dynamitti! Tehdään meidän talon ansa. Oveen suoraan. Kuten joku viisas on joskus sanonut, TNT on ihan turvallista, kun sitä käsittelee varovasti. TNT on turvallista, kun okay. käsittelee Exploa. Kyllä. Ja teillä on varovaista käsittelyä. Nyt on oven takana TNT:tä. No hienoa. Siitä kävelee ja siinä niin kompastuu siihen, jees. Ouch! Mä kompastuin siihen! Paha anta. Ei sitä tarvi räjäyttää, se on ihan tarpeeksi paha, kun siihen kompastuu. Aha, nyt otetaan nämä kaksi viljaa. Bruit. Hei, nyt mä otan vähän puut ja teen veneen itselleni, niin jees. Just joo. Tehdään satama. Meillä on Explo meidän servulkera satama. Voin tuota graveli. Vittis on joku pistää ajan yöksi, että mä voisin mennä sänkyyn. Ei saa. Ei. Miks? Ei saa huijana. Ne. Huijaminen on kakkaa. Ite eihän tässä olla kakkaa. Mitään. Paksoi. Ite oot kakkaa. Sä oot kakkaa. Mä oon vihreä. Sä oot vihreä. Onko mulla on keltatauti? Mä oon keltainen. Sä oot Simpsoni. Sä oot Homer. Sä oot. Mikä mä oon? Sä oot pipari. Sä oot Rauski. Eikö kuka? Bruno. Häh? Miten mä sanoin? Sä sanot, että mä oon Rauski. Sä oot Rauski, häh? Ei laava! Hetkinen, mun piti tehdä uusi miakka! Oi! Jee! Kerätään lunta! Lumisota! Ja niinku ekas jaksossa. Mä menen aavalle merelle. Onko okay, nyt mä, musta tuntuu, että mä olen nyt ainakin 3 jaksossa jo. Tällä kertaa. Etkä oo. Sä oot. Enkä. Sä oot jakso. Mikä me ollaan pelattu? Ainakin tunti. Tunti! Tunti 16.45 no. on mun puhelu kestänyt. Niin mun puhelu on eli 5 jaksoa! Niin. No ei niin ihan 5 jaksoa. Mut tai sanotaan, että 4 jaksoa. Mut kato, ei se puhelun kesto ei tarvita sitä, kun me ollaan pelattu. Niin. Eikä mulla edes näy se puhelu tässä pelissä. No mut mun ei näkyy se, kun mulla on se tossa niinku päällä tavallaan. Mulla on se tossa oikeassa ylänkulmassa niin näy. Ja mä teen taas uuden tupla-chestin sieltä huoneesta löytämistäni arkuista. Okei. Okay. Väyy. Ota täältä 2/8. Hepponen! Jos tää on Petrokkia, niin mä olen aika alhaalla. Ehkäpä. Ehkä. Ei, kun Petrokki on kaikki ylimpään oleva materiaali. Sä oot Petrokki. No, siis mun kuuluu kaivaa tästä vielä niinku. Joo, kaivaa vaan niinku. Mut sitä ei saa rikki. Sulla pitää olla semmonen toi obsidiaaniplasma pikakseen. Aaaa. Tää on tosi obsidiaaniplasma pikakseen. Mulla on vaan obsidiaaniplasma pikakseen. Pistä obsidiaani ja semmoista plasmatavaraa, mitä ei löydä tässä pelissä. Me isonna meidän peltoa. Mitä peltoa? Sä oot peltoa. Sä oot peltoa. Tuleeks tää jakson nimik? Sä oot pelto. Ei. Sä oot pelto. Oli niin mahtava. Vai mitä? Joo. Yes. Mä isonna tätä meidän oven edes olevaa peltoa. Tai sinne pitää maata. Miks sun pitää pistää sitä peltoa siihen oveen? Hetkinen.
Ala kaivaa tästä portaita ylöspäin ja katson mistä mä tulen ulos. Järkevää. Very clever. Sä oot ulosten, mitä? Mitä? Uusi maa löydetty, jei. Uusi maa. Kuusi maa. Sä oot maa. Kuusi maa. Eikö oo kaa? Sä oot simaa. Kiitos. Sä oot simaa. Mä oon simaa. Ei oo simaa. Sä... Meillä on Dudesoni limsaa. Jee! Sivaa. Sivaa vaan. Sivaa. Sä oot sivaa. Sä oot sivaa. Nyt rakkaat katsojat kaivan multaa Diamond Pickaxella. Älkää pelästä liikaa. Sä oot. Genius. Mä olen siva. Sä oot siva. Niin mä sanoinkin. Et sä oot siva. Ton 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 ton. Mä olen ilkeä. Kut sä et saa siva. No niin, nyt mä haluan itselleni koiran. Uff. No mäkin yritin hankkia silloin kerran koiraa, mut se oli läski ja se halusi enemmän kuin yhden luun. Sä oot läski. Ai niin, luita silti piti antaa vau. Sä oot koira. Uff. Eksa, lopeta. Uff. Sä oot läski. Uff. Sä et oo koira. Sä oot wuf. Sä oot wuf. Sä oot wuf. Okei. Okay. Mennään suoraan kuun nousuun. Niin järkevää keskustelua. Jes, nyt on yö. Mä saan kotini asetettua. Missä on koira? Sä oot koira. Ei se oo ennen mitään. Hieno kuu nousee, uhuu. Neljä kuu. Niin. Mä asetan nyt kotini. Okei. Jos mä nyt pääsisin tohon koti. Sänkyyn. Sä oot sänkyy. Eikä. Miksen mä saan klikattua tota sänkyy oikealla painikkeella? Tai miksen mä menen siihen? Sä oot painike. Ei kai meribiomeen spavenu skeleton, ei. Ei. Merellä ei spawnaudu oikein mitään. Nyt tulee silleen pssst, tänne minnekin. Ne seuraa sua veneisiä. Emme tin isoja sieniä, halusi jo tykkää tästä maailmasta. Minä TP-tään sinut tänne, no en. Et saa TP-tään minua sinne.